Assalamu alaikum, rauha olkoon teille, rakkaat veljet ja sisaret. Kysy itseltäsi rehellisesti, jos kuolen tänään, mitä tulee mukaan? Panostanko enemmän rahaan vai hyvätekoihin? Valmistautuanko hautaan vai vain tähän maailmaan? Tämä elämä on lyhyt. Tuon puolinen elämä on ikuinen. Käytäkäämme aikamme, rahamme ja elämämme viisasti, jotta emme olisi tyhjin käsin, kun lähdemme tästä maailmasta. Pyytäköön Allah meitä asettamaan oikeat asiat etusijalle ja tekemään meidän teoistamme raskaita siinä päivänä, kun kohtaamme hänet.